No niin, morjesta vaan. Se on Lari Defender Kotkalta taas täällä näin. Ja tänään olisi taas jumppavideota tarjolla. Ja tämän päivän reeni olisi sitten sellainen yhdistelmä reeni. Aika taas sellainen lyhyt, mutta intensiivinen treeni olisi tälle päivälle tarjolla. Hello, this is Lari from Defender Kotka. And today we have a workout for you. And today we have again quite short and intense workout. But like I said before, sometimes shorter is better. Eli joskus on parempi saada lyhyt reeni, on niitä vähän pitempiä reeniä lomaan, niin se tekee aina ihan hyvääkin, että on vähän myös lyhyempiä reenejä. Lähdetään lämmittelemään. Eli first we begin the warm-up ja lähdetään ihan sellaisella perinteisellä kuulan lämmittelyllä. Eli ensin pyöritellään kuulaa vartalon ympäri 30 toistoa. First we circle the kettlebell around the body, 30 repetitions. Sen jälkeen kahdeksikko jalkojen välistä, figure 8, 10 per jalka. Okei. Sen jälkeen sivuheilautus kädenvaihdolla, eli kuulla heilautetaan sivulta, haetaan jaloilla vauhtia, yläroppa tiukkana. So we do the swing from the side and switch hand every time. Ja näitä tehdään 10 per käsi. Sen jälkeen meillä on perusmylly, 10 per suunta, halo, 10 each direction. Sen jälkeen meillä on kuulan pito yläräkissä, eli kettlebell in the straight arm, 20 seconds each hand, eli 20 sekuntia per käsi. Eli 20 sekuntia tehty. Kuula toiseen käteen. Ja lopuksi meillä on lankku kädet kuulan päällä, 30 sekuntia. Ja tästä vielä plank was 30 seconds. Ja then mountain climbers 10 times, eli 10 kuorikiipeilijä per jalka. Ja tää tehdään 2 kertaa läpi, että saadaan hyvä peruslento päälle. So we do this 2 rounds, so we get good warm up. Ja sen jälkeen, jos tarvistaan, ja ehkä kannattaakin vielä, niin vähän niveliä pyöritellä. So after this, do basic mobilization of joints from head to toes, eli päästä varpaisiin. Okei, hyvä. Eli päivän ensimmäinen harjoite on yhdistöharjoite ja me tehdään tässä näin kuulan kanssa rinnalleveto ja vauhtipunnerus. So we do clean and push press tai rinnalleveto ja työnti or clean and jerk. Aina 10 toistoa per käsi. Eli 10 per käsi. Sen jälkeen me tehdään yksi burpee, one burpee. Sitten me teemme taas 10 per käsi. Seuraavaksi tehdään, next we do two burpees. Ja näin me edetään aina 10 burpeehen asti. Eli silloin me on käytännössä tehty 100 toistoa näitä rinnalleveto vauhtipunnerus per käsi. Ja purpeita sitten tulee vähän vähemmän, muistaakseni äkkimatematiikalla 54 toistoa. So we go like this until we have reached 10 burpees on the last round. So we do 100 of clean and push press each side. And approximately 54, if I remember correctly, will be the amount of burpees. Ihan naseva setti ja ei loppuun kuitenkaan ihan hirveän kauan aikaa, mutta ehkä tekniikat hyvin. Okei, ja päivän toinen harjoite, second exercise of today, on taas vähän sellainen niin kuin viimeistelijä, sort of finisher, because the first exercise is quite hard, so we do maybe not easy finisher, but more like, again, on the core section. Eli taas tämä ei välttämättä ole helpompi, mutta tämä kuitenkin menee nyt enemmän tuonne keskivartalolle, ja sitä kautta, niin sitten kun ehkä jalat ja muut on aika väsyneitä tuosta äskeistä harjoitteesta, niin jaksetaan vielä tämä kuitenkin tehdä. Ja tavoite olisi tehdä 5 kertaa tämä läpi. Ja liike on nimeltään 360 linkkari. So this is idea to do 5 rounds. And the movement is 360 V-ups. Ja näytän vaihtoehdot. Vaihtoehto 1. Tehdään normaali linkkareilla. Eli me tehdään ympyrä linkkuveitsillä. Ja silloin siihen menee sellainen parikymmentä
toistoa, kun tekee täyden ympyrän. So we do a 360 circle with V-ups and it will take about, or it should take about 20 repetitions or more. Ja idea on, että aina kun on noustu ylös, tullaan alas, niin tehdään pieni kääntyminen ja samalla ponkasta heti ylös, eli siinä ei ole mitään taukoa, eli se haaste tulee nimenomaan siitä, että se on hyvin niin kuin kova tempoinen harjoite. Ja tämän jälkeen voi hyvin pitää ihan vaikka minuutin tauon. After this you can hold 1 minute break and then you do the next round, eli sitten tehdään toinen kierros, eli käytännössä tämä 5 kertaa läpi. Kannattaa pitää pieni tauo. Ja helpompi versio, easier version, of course, 1 leg V-ups. Eli sitten tehdään vaan yhden jalan lenkkuvetsi. Näin. Ja tätä oli siis 5 kierrosta. Ja nämä molemmat harjoitteet, kun on tehty se ensimmäinen kuulasetti ja tämä, niin aika ei välttämättä ole mennyt ihan valtavan paljon, mutta kyllä varmaan tietää taas tehneensä. Ja hyvä treeni, hyvä mieli. So after this, the kettlebell exercise and this one, you probably feel like you have done something, like it's always good workout, good feeling. Nauttikaa.